Tervetuloa uudelle videolle. Tällä kertaa liukulumikenkäilijät suuntasivat retkipakulla kohti Norjan Lofotteja. Yli 1300 kilometrin päähän etsimään kevään viimeisiä laskuja. Huhtikuu oli tänä vuonna poikkeuksellisen lämmin ja kevät oli lähes kuukauden edellä normaalia. Alemmat rinteet olivat jo sulaneet, joten lunta piti hakea yhä korkeammalta vuorilta. Edessä olivat pitkät ajopäivät, vaihtuvat sääolosuhteet ja raskaat nousut. Mutta myös ne maisemat ja laskut, joiden vuoksi Lofoteille tullaan uudestaan vuosi toisensa jälkeen. Tää on nyt videon aloitus. Nyt me ollaan Lofoteilla. Tää on mintis tää homma. Kyllä, katsotaan tuleeko tästä nyt yhtään mitään. Siis joutuu varmaan 400 metriä verttiä kävelee. Siis vertikaali kattokaa nyt. On upeeta. Siis maisemat on ihan ok, ei siinä mitään, mutta lunta ei ehkä oo ihan hirveesti. Näillä mennään. Näin mennään. Vähän tuon päällä ota silleen vaan näkyy tämmöset. Looks like a pro. Ensimmäinen aamu Lofoteilla. Edessä oli vielä monta päivää vuorilla ja tunnelma oli odottava. Kroppa tuntui vahvalta pitkän ajomatkan jälkeenkin ja energiaa riitti hyvin nousuun. Kevät oli kuitenkin täällä jo pitkällä. Lämpötila nousi päivisin lähes 15 asteeseen ja lumi alkoi vasta noin 300-400 metrin korkeudelta. Se tarkoitti pitkiä lähestymisiä sulan maan kautta, ennen kuin sukset pääsi lopulta laittamaan jalkaan. Paremmin on tultu korkealta. Kuusi. Sautinten kohoaa 596 metriin suoraan Lofottien vuonoista. Vaikka huippu ei ole alueen korkein, sen jyrkät seinämät ja merestä nouseva profiili tekevät siitä yhden alueen näyttävimmistä vapaalaskuvuorista. Ja ei oo mitään miinaa. No ei pitäis, mä käyn karttalle miina. Joo. Jos mä näen jotain sellaisia, että mä pysähyn. Pitäkää hyvä flow päällä vaan. Ei tää mitään pahaa oo. Ei. Ready. Joo.
Päivä 2. Toinen päivä vuorilla alkoi jo hieman eri tunnelmissa. Edellisen päivän nousut ja laskut alkoivat tuntua jaloissa, vaikka maisemat ympärillä pitivät motivaation korkealla. Lämmin sää teki nousuista raskaita. Aurinko porotti lähes pilvettömältä taivaalta, ja jo ennen lumirajaa hiki virtasi selkää pitkin. Talvea joutui todella etsimään ylempää vuorilta tänä keväänä. Liukulumikengät puutpäkkäämässä. No liukukenkäilijät Norjassa. Ei enää suksia jalassa edes. Joo, tämmöistä tällä kertaa. Rappuset on se. Torskmannen on yksi Lofottien näyttävimmistä huipuista, ja se kohoaa 755 metriin merenpinnan yläpuolelle. Vuori nousee jyrkästi suoraan vuonosta, ja sen terävä profiili näkyy kauas saariston halki.
Useamman tunnin nousun ja laskun jälkeen päivä ei kuitenkaan ole vielä ohi. Vuorilta pitää myös päästä takaisin alas, ja usein juuri se tuntuu kaikkein raskaimmalta osuudelta. Kun sukset otetaan pois lumirajan kohdalla, edessä on vielä pitkä kävely sulan maan läpi väsyneillä jaloilla. Polvet ovat jo kuormittuneet laskuista, energiatasot matalalla, ja askel muuttuu päivä päivältä raskaammaksi. Silti juuri nämä viimeiset kilometrit kuuluvat olennaisena osana tällaisiin reissuihin. Vuorilla mikään lasku ei tule ilmaiseksi. Vähän tulee se kopteri. Se oli semmonen. Päivä 3. Kolmantena aamuna kroppa alkoi muistuttaa, että takana oli jo monta tuntia nousua raskaassa kevätkelissä. Jalat olivat väsyneet, hartiat jumissa ja palautuminen jäi lyhyeksi. 15 asteen lämpö vuonoissa teki nousuista yllättävän kuluttavia, etenkin kun lumi alkoi jälleen vasta korkeammalta rinteestä. Silti joka aamu oli helppo lähteä uudestaan, kun ympärillä olivat Lofottien vuoret ja täysin hiljaiset maisemat. Tää ei oo niin kovin. Rundfjellet kohoaa 803 metriin keskellä Lofottien teräviä vuorijonoja.
Huippu tunnetaan pitkistä nousuistaan ja avoimista laskulinjoistaan, joilta avautuu näkymä syvälle vuonoihin ja ympäröiville saarille. Monesti huipulle pääseminen ei vielä tarkoita, että nousut olisivat ohi. Ensimmäinen lasku tehdään usein vuoren toiselle puolelle, kauas siitä paikasta, mistä päivä aloitettiin. Ja kun ollaan jälleen alhaalla, edessä on vielä yksi nousu takaisin harjanteelle tai huipulle, jotta pääsee laskemaan takaisin lähtöpaikkaan. Juuri siinä vaiheessa väsymys alkaa yleensä tuntua enemmän. Takana on jo monta tuntia nousua. Yksi lasku on jo vedetty ja energiaa on selvästi vähemmän kuin aamulla. Silti nousu on vielä tehtävä. Hitaasti, askel kerrallaan, vaikka jalat painavat ja aurinko tekee kevätkelistä raskaita. Vuorilla päivä ei useinkaan lopu ensimmäiseen laskuun. Näin on, kolmas päivä takana ja olihan siellä melkoista touhua. Päivä 4. 4. päivä alkoi jo raskaasti. Useamman päivän kuorma tuntui koko kehossa, ja jokainen askel ylöspäin vaati enemmän kuin ensimmäisenä aamuna. Tälle päivälle oli ennustettu selvästi huonompaa säätä ja mahdollisesti jopa myrskyä, joten päätimme valita hieman matalamman vuoren ja muutenkin lyhyemmän päivän. Lämmin kevätsää jatkui edelleen. Vuonoissa lämpötila nousi noin 15 asteeseen, ja lumiraja alkoi jälleen vasta ylempää rinteestä. Ensimmäiset 100 metrit noustiin sulalla maalla, sukset kantamuksissa. Mitä korkeammalle pääsimme, sitä voimakkaammaksi tuuli muuttui. Pilvet liikkuivat nopeasti vuorten ympärillä,
ja sää alkoi näyttää juuri siltä, mitä ennusteet olivat luvanneet. Varden kohoaa noin 700 metriä aivan Lofoottien rannikon tuntumassa. Huippu ei ole alueen vaikein, mutta sen maisemat tekevät siitä yhden alueen suosituimmista kevätvapaa-laskukohteista. Onneksi tunturista ehdittiin pois ennen pahinta keliä. Lofoteilla sää voi muuttua nopeasti. Ja joskus tärkein päätös on tietää, milloin päivä kannattaa pitää hieman lyhyempänä. Kotimatkaa oli vielä jäljellä yhtä paljon kuin tullessakin. Yli 1300 kilometriä. Tällä kertaa liukulumikenkäilijät päättivät kuitenkin vaihtelun vuoksi hypätä osan matkasta lautalle ja nähdä Lofootit vielä kerran mereltä käsin. Tässä lopussa näkyy vielä pieniä hetkiä paluumatkalta takaisin kotiin. Kiitos kaikille, jotka ovat seuranneet tämän kauden liukulumikenkäily- ja vapaalaskuvideoita. Talvi alkaa olla tältä kaudelta paketissa, ja kesän ajaksi siirrytään muiden ulkoaktiviteettien pariin. Pysykää mukana matkassa, ja nähdään taas ensi kaudella.